No niin, terve kaikille. Tässä on toi Player 25. Ja Lanittaja Kuususi. Joo, eli siis tää on meidän uusi kanava. Ja tänne me pistetään aina niinku pelivideoita ja joskus vlogeja. Niin tässä me nyt esitellään niinku, mitä me niinku kuvataan ja mitä me silleen pelataan. Eli me kuvataan Happy Wheelsia, Minecraftia, CS, FIFA 14 Ultimate Teamia ja Crowtopiaa. Ja sitten jos te haluatte myös niinku jotain lisää pelejä, niin pistäkää tonne alas kommentteihin ja kirjoittakaa sinne, että mitä haluaisitte, että me pelataan. Ja sitten me valitaan sieltä ne, mitkä olisi niinku parhaita pelejä, mitä me voitaisiin pelata, niin sieltä suositteluissa tai sieltä, mitä te nyt halusittekaan. Niin silleen. Ja tää nyt oli vaan tällainen lyhyt video. Ja onko sulla jotain sanottavaa? Joo, on. Niin on. Mikä sun nimi olikaan? Player 25. Niin, sano. Kerro. Sitten me välillä tehdään jotain yksin pelivideoita, esimerkiksi niin Player tekee jotain. Niin, että me kuvataan joskus jotain yksin pelivideoita. Niin sitten mä, Lanittaja, niin teen joskus jotain videota mistä häppimisesta ja kaikista kivasta jutuista. Että niin. Joo, okei. Player. Eli tässä ei nyt enää mitään muuta oikein ole, että niin. Kertokaa sitten siellä kommentteissa, että mitä pelejä suosittelette. Ja sitten me valitaan sieltä ton Lanittaja Kuususin kanssa, että mitä me voitaisiin pelata. Se on moro ja sitten seuraavalla kerralla nähdään.